Tällä videolla puhutaan vähän foamrollauksesta. Foamrollaus on nousussa suosion suhteen ja se on hyvä, koska foamrolleri on hyvä väline, jolla pystyy valmistamaan kehoa treeniä varten ja palauttamaan kehoa sitten treenin jälkeen. Eli foamrollauksella pystytään saamaan lihakset, ermosto, lihaskalvot, verisuonisto vähän valmiimpaan tilaan treeniä varten, plus sitten pystytään palauttamaan niitä lepotilaan treenin jälkeen. Foamrollauksessa ei saa aiheutua liikaa kipua, vaan treeni pitää tuntua suht mukavalta sekä treenin alussa että treenin lopussa.